Eli ihan ekana mä oon levittänyt mun kasvoille Lumenen Beauty Base Mattifying ja Pore Minimizing Primeria, jonka jälkeen mä levitin meikkivoiteen, eli Lumenen Triple Stay Makeup sävyssä No 1, inkiväärikerma. Ja sen jälkeen mä peittelin näppyjä tällä Max Factorin Facefinity All Day Flawless 3-in-1 meikkivoiteella. Sävy tässä oli 55 peike. Ja sitten kulmakarvoissa mä käytin Lumenen kulmakynää sävyssä 2. Ja sitten mulla oli tällainen joku Maybellinin vanha luomiväripaletti, mistä mä käytin ruskeata tietenkin. Ja ton kulmakarvan alaosan mä vielä siistin L'Orealin True Match peiteaineella sävyssä 4 peike, jota epätoivoisesti tuossa yritän teille näyttää. Siirrytäänpä sitten niihin silmiin. Elikkä ihan ekana mä otin ton mun Vivala Divan Nude 2-paletin. Se on se 2, missä on vähän vaaleammat sävyt siihen 1 verrattuna. Ja sieltä mä otin tollasen melkein ihonsävyisen värin, joka on, se oli nimeltään Naked, tuossa tarkastin. Eli sitä levitin ihan sitten tonne luomivakoon, tavallaan häivytys tai niin kuin pohjasävyksi. Ja sen päälle on sitten hyvä lähteä rakentamaan sitä koko meikkiä. Seuraavaksi mä vähän häivyttelin ja pehmensin niitä rajoja tällaisella suht puhtaalla. Ehkä siinä on jotain vähän vaaleita jämiä vielä tuossa siveltimessä, mutta melkein tommosella neutraalin puhtaalla siveltimellä häivyttelin vielä nuo rajat. Ja sen jälkeen tästä Lumenen Longwear-paletista tuollaista vaaleanlilaa, mihin se tarkentaakin ihan justi. Niin sitä sitten, sillä muokkaillaan ton äsken tehdyn vaaleanruskeen päälle sitä koko silmämeinkin muotoa, eli vähän sellaista ulkonurkasta veemäistä ja joo. Ja jos jotain kiinnostaa paletin väri, mä tosiaan kirjoitan vielä kaikki tuonne videon loppuun ja postaukseenkin, mutta tuo oli sävy 1 Kanerva metsikkö. Ja sitä levitetään tosiaan tonne lomivakoon ja sitten kans tuonne alaripsirajaan. Sinistä L'Orealin Color Riche jotain pop luomiväriä. Tää on sävyssä 405 The Big Blue. Ihan sairaan upea sävy ja näyttää vielä intensiivisemmältä, jos märällä siveltimellä sitä pakkaisi tuohon luomelle, mutta mä käytän tällä kertaa nyt ihan vaan kuivaa applikaattoria. Ja tosiaan tuohon koko liikkuvalle luomelle levitetään tuota.
astetta tummempaan mulla on Kiksin tällaista kakkuluomiväriä, jossa on vähän kimallusta sinistä ja mustaakin sekaisin, niin sävy Moonlight Beam taisi olla tuo nappi. Niin sitä kerrostetaan ton äsken laitetun sinisen päälle. Päivitellään vähän niitä rajoja, eli Kina Tricotin 78 Rockstar nimisellä luomivärillä. Tuo on tommonen oikein violetti, tuo kamera ei ihan täysin sitä sävyä oikein nappaa tuosta paletista, mutta tuollaista vähän, voisiko sanoa neonviolettia, vähän tummempaa, niin sillä häivytellään sitten tuon sinisen ja tuon kanervan liilan rajoja. Tuonne alaripsirajalle vähän tuomaan syvyyttä ja tummuutta. Tuohon Nudie-palettiin sieltä mä otin pienellä siveltimellä mustaa, se oli sävy Glam Night, eli siinä on pikkusen sellaista kimaltavaa hilettä mukana, mutta ei mitenkään överisti, niin sillä kauheanta kun vaikeeta. Sillä silmän ulkonurkkaa tollaiseen veemäiseen muotoon tummennetaan. Siveltimeen tätä samaa Kina Tricotin violettia lumiväriä ja sillä vielä pehmentelin ton mustan rajoja. Vielä vähän tuohon kanervametsikkapalettiin ja tuohon violettiin ja tuon punertavan lilaa vähän lisää tuonne luomelle, koska toi Kina Tricotin violetti on kuitenkin vähän sinipohjaisempaa, niin mä halusin tuoda vähän lisää sitä punaisuutta vielä sinne ylös. Pikkasen vaaleutta vielä tuohon luomelle, joten mä otin mun L'Orealin tollasen tosi kirkkaan sinisen turkoosin luomivärin. Mä en nyt muista just, että mikä se mahtoi olla, mutta mä linkkaan sen tuonne postaukseen vielä, niin sillä pyyhkäsin ihan tuohon sormeen pikkasen ja taputtelin sitten vielä keskelle luomea tuomaan pikkasen valoa ja kirkkautta. Sininen oli tosi mattapintainen ja mä halusin vähän pikkasen hohdetta, niin mä otin myös tuosta Lumenen Natural Coden paletista tuollaista ihan vaaleansinistä, missä on pikkasen shimmeriä, niin sitä taputtelin vielä kanssa
tohon päälle. Ja mun kamera pätkäsi tuossa kesken kaiken, mä en ollut yhtään huomannut, mutta siis tässä välissä mä oon häivitellyt kaikkia noita luomivärejä tonne kohti kulmaluuta Maybellinin vaaleanliloilla sävyillä. Mä linkkaan ne tonne postaukseen. Kulmaluulle ja silmän sisänurkkaan mä oon levittänyt vaaleata hohtavaa luomiväriä ja tehnyt totta kai rajaukset ja lisännyt ripsivärin. Mä kirjoitan kyllä kaikki tuotteet vielä tonne postaukseen, niin voitte sieltä käydä tarkemmin katsomassa. Sitten mun kasvoihin tehdään ne loppuun. Eli L'Orealin peiteainetta, tällä kertaa sävyssä 1 Ivory, niin sillä mä vielä teen korostukset. Eli tohon silmän alle sellaiset viuhkat oikein kunnolla. Nenän varteen, otsalle, leukaan ja sitten kans vähän tuohon Amorin kaarelle. Peiteaineet tuollaisella pienellä meikkisienellä ihoon. Silmien lähellä kannattaa olla varovainen, ettei pyyhkäise noita meidän alarajauksia pois, vaan että se sulautuu nätisti siihen sen rajaan. Eli varovaisuutta ton alaluomen lähellä. Tämä tulee nyt näyttää todella oudolta vielä tässä vaiheessa, kun on tehty pelkät noi valot kasvoille ja sitten tuo vähän tummempi meikkivoide tuolta vielä kuultaa noista muista kohdista, joten näyttää tosi hassulta. Mutta mä lupaan, että se tasoittuu vielä tässä hetken päästä. Mä otin tätä Rimmelin Lasting Finish, mikä tää on, puuterimeikkivoidetta. Tää on sävyssä 001 Light Porcelain. Ja isolla pehmeällä siveltimellä mä kiinnitän nuo vaaleat peiteainekohdat tuon puuterin avulla. Muualle kasvoista mä käytän Lumenen irtopuuteria. Tää on ihan väritön irtopuuteri, joten tää ei hirveästi muuta sen muun meikin väriä, mutta kuitenkin pikkasen tuo vähän pehmeyttä ja häivyttää tuon vaalean korostuksen ja meikkivoiteen rajoja. Ja tää jostain syystä tässä kameralla näyttää tuo mun suun ympärys edelleen jotenkin tosi oranssilta tai tummalta. Se ei luonnossa sieltä näyttänyt, joten nämä ikkunasta tulevat luonnonvalot jotenkin nyt kamerassa nappaa vähän vääristyen ne värit, mutta ihan hyvältä se siis oikeasti näytti.
Sen jälkeen mä laitan kulmakarvoihin vielä Isadoran Eyebrow Styler Color and Shape kulmakarva vahaakeeliä, mikä onkaan. Tää on sävyssä 51 Light Brown. Varjostuksiin, eli mulla on tuo mun luottopuuterini, niin kuin näkyy, on pohja jo kivasti esillä. Eli Stargazerin tollanen kivipuuteri, se oli sävyssä Tan, niin sillä mä teen yleensäkin nuo mun varjostukset, eli poskiluitten alapuolelle, pikkasen ohimoille, leukapieliin ja ehkä häivyttäen pikkasen myös kaulalle. Ilman varjostuksia ne tuo kivasti lämpöä kasvoille ja jotenkin pienentää, voisiko niin sanoa, voi kai, koska sehän se tarkoitus periaatteessa on, eli viedä niin kuin kauemmas kasvoista niitä alueita, mihin sitä varjostusta laitetaan, niin jotenkin tuntuu, että kasvot hoikistuukin siinä, kun pikkasen jaksaa varjostella. Tämä on mun ihan suosikki. Mähän sain tämän joululahjaksi mun ystävältä tuolta Englannista. Eli tää on I Heart Makeupin Blushing Hearts, tällainen kakkuposkipuna. Tää on ilmeisesti niin kuin halvempi kopio Too Facedin tällaisista kakkuposkipunista, mutta tää toimii mun mielestä todella hyvin ja tässä on tosi kauniit sävyt. On pikkasen sellaista kuultoa mukana, niin ei välttämättä tarvitse sitten mitään muita korostusvärejä tai puutereita tuohon poskiluulle laittaa, kun tästä saa kuitenkin pikkasen sitä hohtoa. Vielä huulet. Eli mä halusin tän violetin silmämeikin tai violettisinisen silmämeikin kaveriksi tällaiset vaaleanpunaiset huulet, joten no, tää nyt en jaksanut tähän tarkentaa, mutta siis Isadoran Perfect Lip Liner sävyssä 29 Candy Pink. Mä rajasin kevyesti ja täytin kevyesti huulet tuolla rajauskynällä. En mitenkään täydellisesti, mutta pikkasen tuomaan sellaista kivaa pohjasävyä sitten seuraavaksi tulevan huulipunan alle. Että tuo koko silmämeikkikin herää ihan eri tavalla eloon ja näyttää kirkkaammalta, kun tuo vähän vaaleanpunaa tuonne huulille. Sitten tosiaan huulipunaksi mä valitsin MACin Frost-punan sävyssä Angel. Tollanen tosi kaunis, kun nyt sais vaan tarkennettua. Aika lailla tämmönen vaaleanpunainen tyttömäinen hempeä. Ei nyt ehkä nude-punaksi voisi kutsua, mutta kuitenkin aika moneen tilanteeseen sopiva. Niin sitä levitin sitten tuon rajauskynän päälle ja pikkasen enimmät painautin kerran vielä talouspaperiin. Vielä lisää kiiltoa huulille, joten käyttöön pääsi tuo mun yhdessä aikaisemmassa postauksessa mainitsema vahinko-ostoskin, eli Isadoran Twist Up Gloss Stick huulikiiltopuikko, kynä. Tää on sävy 29 Clear Nude, ja se tuo just kivasti kosteutta ja kiiltoa vielä tohon huulimeikin päälle.
siinä meillä alkaisi olemaan ihan täysin valmis siniviolettinen ihana kesämeikki. Kiitos kun katoit ja palataan ensi kerralla. Moi moi!